Missä olet, Oliveri? Missä olet? Missä olet? Täällä! Työlläkö? No hyppää! K, hyppy! Mistä sä näitä pystyt kattelemaan näitä kuvia? Mitä oot? Tästä. Ei. Me ei halua katsoa minkälaisia kuvia tulee. Onks vaarallista? Ei. Aika helppoa. Joo. Aika helppoa. Juu. Entäs liukumäki? Onks liukumäki ihan helppo? Liukumäki on ihan helppo. Hyvä Oltsu. Ei muuta kuin menoks vaan liukumäkeen. Wow. Kevyesti. Menee. Ei oo poika, kun on tyttö. Mikä sun nimi on? Sofia. Sofia. Oliver, hänen nimi on Sofia. Tässä on Oliver. Sano Oltsu. terve. No näin, meppä sinne. Postiauto tuli. No niin, postipate toi posti. Oi. Wow! Anna tulla vaan, Oltsu. Niin oikein piäkkää. Ei muuta kuin anna tulla vaan. Vasta irti vaan. Vasta irti vaan. Tarvitko sinä apua? Wow! Niin. Ei osunut pää onneksi. Mikä hölmönä vaan ei kattonut valoa. Joo, viisi ottaa video. Joo, mä lähetän tän YouTubeen. Ei siis, mä lähetän teille kaikille, siis en YouTube. Joo. Nyt se putoaa, Sofia menee siinä. Hui! Atju! Nyt rauhallisesti, rauhallisesti. Oi. Jee! Jee! Woo! Uskalsi ensimmäistä kertaa mennä oikein päin. Woo! Painaa tuolla. Sofia, vieras tähti. Olisiko Oltsu nyt mennä ensimmäistä kertaa oikein päin? No tästä ainakin, ei se oo ennen kyllä mennyt. Aivan. Alright. Mites Oltsu? Onko suoritus kova? Onko kova suoritusmeininki? Hieno meininki! Wow! On varman päälle vedettäväni. Mulle monta tuntia vaikka tässä juoksee ees takaisin tuossa, se tykkää niin paljon. Tää on hyvän kokoinen, pitää jo liian tuolta korkea tai Voi Sofia, nyt varo kuule, sä jos lennät päälle siinä, niin sitten saat elää repulta. Ja varo, kato Oliver on siellä takana, ettei. Oh shit. Le problème. Jaha, nyt tulee tämmönen taikatemppu. No niin, yksi, kaksi. Jaha. 3. Tuu vaan pois sieltä, Sofia. Ehkä kannattaa yksi kerrallaan, niin ei tuu haave. Niin. Yksi, kaksi, kolme, laaju! Tuu oikeinpäin vaan. Miltä nyt tuntuu? Alko läpytyksiä? Läpytyksiä? Yksi, kaksi, kolme. Hyvä. Ja mäkiennätystä yritetään ja kyllä, miltä nyt tuntuu? Onko nyt hyvä? Oliko Kneisselissä se oikea pito? Oli näissä, taitaa olla juuri se oikea pito.
Ei pitoa. Otahan kenkä pois eestä, Oliver. Tyrkkää kenkä pois eestä. Siinä on Sofian kenkä, ettei se jää pylly alle. Ota pois kenkä. Nyt Oliver, oikein päin. Anna tulla oikein päin. Wow. Ja Patte. Otatko sä Sofia ne sun kengät siitä, ettei ne jää, ne on nyt vähän huonossa kohtaa. Niitä viemistään tuonne roskiin. Mä tuon tänne vähän astioita. Ihan oikeita pizza-astioita. Tuu Oliver pois eestä. Hei, katsokaa. Sun